siitä nyt synnyttyy samoin. Joo, kokeilemassa joinia. No mä oon sitä kovaa vauhtia join. No. Joo. Jaha, meillä on uusi katto. Joo, kun siis sä viimeksi olit niin innokkaana, että hei, sehän on ihan loistava idea, että pistetään katto täyteen laavaa, niin mä pistin sitten katon täyteen laavaa. Pääsi. Rupes se perhana silmien pomppiminen siellä katolla. Niinku vähän ainakin hidastumaan. Mm. Jos ei loppumaan. Kyllä. I like it. Joo, mä tota helvettiin asti pistin piuhat. Selvä. Että jos sulla on jotain sähkövehkeä, niin voit kahtoa. Se menee ihan oikeesti sinne viimeiselle etapille asti tuo minun sähköjohto. Et mä otin tämmöseen niinku pufferialtaaseen sitä laavaa tuolta aina kerrallaan ja pisti piuhat kiinni. Olisiko kolme tämmöstä puskuriallasta on katolla? Hmm. No kun mä mietin tässä semmoista, että olisiko se hyvä idis, tai siis totta kai se olisi hyvä idis, mutta olisi niinku mukava toteuttaa semmonen, että voisi nappia painamalla niin ruveta niinku valuttamaan pitkin seiniä sitä. Kato, kun nuo silmät tökkii vasta seiniä, niin valuisi kato laavaverhot talo ympärille. Joo, mutta siis mulle tuli sama, ihan saman tien mieleen näistä, että tämä olisi tosi kiva valuttaa tuosta alas. Ja silleen, että sitä pumppu pyörittäisi koko ajan vähän niinku suihkulähteen tavoin. Mm. Mä vaan jaksaako, tuleeko yhdestä pumpusta niin paljon, että se jaksaa pyörittää sitä riittävästi. Häkkiä, eihän, se haittaa, eihän se haittaa, jos se on vähän katkonainen. Niin ei tietysti. Vois kyllä virittää itseänsä semmoista. Yksi on mitä mietit, että pitäisikö täyttää noin vallihaudat vaan laavalla ja sillä sipulla. Niin sekin voisi olla. Tähän se on niin kivaa, mutta... Voisi sen tehdä silleen, että kuitenkin pistäisi tänne, jos sitä valuuttaa niin kuin jostakin pikkasen kauempaa, ettei ihan seinän virta, ettei me talloon sitä ja... Tekee tähän pieni altaan. niin, mutta tekee pieni altaan, missä on pumppu sit ylöspäin ja tota... Eihän sen tarvii niin kuin täynnä olla sitä laavaa. Mm. Paitsi kun siinä on sitä bugia, että sitä tulee sieltä pumpusta enemmän kuin mitä sitä lähtee. Niin lopultahan se täyttyy, mutta mitä sitten? Valuuttaa pois. Jos tulee liian. Valuuttaa pois minne? Se on aika hankala materiaali. Katso tuosta tonne kuiluu alaspäin. Problem solved! No niin. Että eikö siinä ole kuilu? How hard can it be? Joo, tosiaan. Niin tein tämmöset... Tää on nyt niinku kahden paalun varassa tää rakennus ikään kuin. Tää on jotenkin koomisen näköinen, kun toi hoitaja hyppäs tuolta kolmannesta kerroksesta tonne vallihautaan. Se on muuten yksi ongelma tossa sun suunnitelmassa. Siis nuo vallihaudatahan on aina ollut ihan death trappeja noille NPC:lle. Ainahan ne on hyppinyt sinne ja kuollut sinne. No nytpähän sekin tapahtuu sitten nopeemmin. Niinpä. Hetkinen. Tässähän muuten vois olla... Ai. Niin joo, kaikki valot on nyt samassa ryhmässä, et... paitsi siniset, jotka on siistin näköisiä. Okay. Ja nämä isot vivut on noita ansanuolijuttuja. Ne on vähän selvemmin. Niillä aktivoidaan ne. Ai niin, nyt meidän hoitaja otti osuman. Toisen. Meinas mennä tuon... Visardi. Mistäs ne tulee? Yrittää tulla täältä. Tule toki sisään. Joo. Semmosta. Tossa meni ihan jonni aikaa tässä päivällä jonkun tunnin, kun mä tätä hakkasin. Tein tän niin sanotusti tämmöseksi oikeeksi linnaksi. Ihan... Mitäs materiaalia se meinasit käyttää? Tätä keltaista vai vihreitä brekkiäkö tää? Vihreitä brikkejä. Joo, kato, kun se pitää olla pommin kestävä. Mm. Jos säkin haluat rakentaa, niin tossa on... Täällä on brikkirasiassa näitä brikkejä. Se on toiseksi vasemman puolimmainen arkku, siellä on brikkejä kaiken näköisiä. Sinne se on vähän hankalampi, kun se on se... Mä en tiedä, että pitäisikö sitä muuttaa kokonaan, että ottais tämän koko korkeimman plata hitoilleen tästä ihan niinku...
forever. Kun tässä on niinku... Turhaa. Kun siinä on tämä systeemi. Niin, no mitä sitten? No miten se siihen tekee se laavajutu? Sitten kun joku on, että höhöhöhö, mä pistin noin portaat kiinni, niin... Se valuu ulospäin. Se jää semmosia klönttejä tänne. Mitähän se tekee muuten laavapuille? En tiedä, siinäpähän tulisi sekin selvitetty. Miksei selvitetä sitä saman tien? Onko tässä mitä paikkaa, mihin me voidaan valuuttaa? No, siis... Onhan tässä... Hyvän tähän. Tää on helposti tästä. Johonkin pienet stopit, että sitä ei ihan joka paikassa oo. Ja tuota... Tehdään pien kuoppa tänne, tännehän se valluu. Problem solved. Sano kun teen reiä. Elä nyt perkele sinne sitä tee. Vittu joka paikassa sitä laavaa. Eihän se edes tuu tänne, kun mä tein siihen ton stopparin. Siis tota, tehdään se pumpulla. Mä nappasin pumpuja. How boring. Oisitko siellä tehnyt sen? No voi ihan se tehdä itse asiassa silleenkin. Mulla on dirttiä tossa, niin viiä se... Tuo. Tästähän se olisi mennyt kattoakin pitkin. Kuide olisi jäänyt vähän jalkoihin, mut se on not. Mut kato, tästä saa tiputettua suoraan sen tuon puun päälle. Joka kiinnostaa. Niin sanottu tietenet. Tässä on kuule se huono puoli, että eihän se tuu tänne asti. No sit sitä voi pumpata lisää. No joo. Ehkä tässä nyt ei sulle järki puheta auto, niin pistä vaan reikä sinne ja valutetaan se katto tyhjäksi. Joka on tietysti ensimmäinen juttu, mitä saatana tehdään tällässä paikassa. Hei joo, Nikolla on laavaa katolla. Joo, hei, valutetaan pistetään reikiä sivuun heti. Jesus Christ. Se mahtuu tuonne putkeen. Kyllä se sinne mahtuu. No, nyt vähän tietää sekin, että se tuhoaa noita puita. Aika tehokkaasti vielä. Tällehän on hyvä ottaa puita. Thank you. Kato, ne ei edes palaa tuossa. Heti ainakaan. Okei, siis laava ei ole hyväksi kasvillisuudelle. Laava hävittää tuota... Tuota, halouta. Niin, mutta se ei hävitä sitä kokonaan, että sitä jää tuonne paikkoihin vielä. No, mutta se putsaa aika hyvin. Aika hyvin nyt tietysti ei välttämättä ole niin kuin semmonen, joka menisi. niin, että hei, tää on paras juttu ikinä. Ups. Kai se pumppu on pois päältä. Oh, mutta kun... Ootko tietoinen, että tää on aika iso tää katto? Mutta siitä tulee mieleen, että tuo ei saata riittää tuo reikä. Which is nice. Niin on ihan varma, että onko se hyvä asia. Mä ajattelin, että... No joo. No katto on aika iso. Hyvä sä valas, että... Jätkä oli ihan liikessä. Joo, ei se taida riittää. Mitään lisää tähän. Tai triplata. Tässä on sitten laavaa jollekin, jota kiinnostaa. Ota tuo unikorni kiinni ja ota hornitalta. Mites mielen? Ei siltä saanut hornia. Huono metsästä. Sekin on mahdollista. Tämä on, is this safe? No kyllä se nyt jotenkin sinne suurin piirtein mahtuu. Joo. Perkele.
Ihan hyvä idea sinulla. Älä nyt rupee avautumaan. Mä voisin tehdä semmosen tempauksen, että mä menen viemään sen pumpu tonne helvettiin asti. Mitenhän obsidian skinniä tehtiin? Mä veisin sen jonnekin mahdollisimman ison laavakuopan pohjaan. Pystyykö sunflowerista tekemään mitään? Ei. Olisiko se peräti tarvittu obsidiania? Voi olla. Mitenhän obsidian skin? On mulla 121 obsidiania täällä. Eiku se olisi spelunkkeri, mihin tarvittiin kultaa. Fire Blossom Waterleaf ja... Miten... Okei. Okay. Fire Blossom ja... Waterleaf, yes. Mistä saa Waterleafia? Todella harvinainen kasvi. Pysykään meidän sammuttaa nuo ansat tuolta. Joo, tää olikin kiputon homma. Acornit hiitoilleen. Obsidianitkin sen tuonne noin. Yes. Ai niin, sit me tarvii vielä tuon. Oi helvetin hyvä idea tääkin taas. Pumpulla olisi voinut ottaa muutamat pisarat. Sitten nyt helvetin monta kilometriä tuota laavaa tulossa tuolta vielä. Oh well. Wow! Niin ja se taitaa... Niin mä vähän suurensin sitä. Joo, paras idea koskaan. I think so. Itse on vaan punainen hattu tuolla meidän ansakuopan pohjalla. Joo, niin. Se sähkö. Sähkötarvikkeet. Me ei mene tuonne helvettiin pyörähtämään. Tutko messiin? Ah, well. Lähestä vois. Tää on vähän niinku kattois maalin kuivumista. Pitäisikö ottaa lisää piuhaa tuolta myyjältä? Tuolla kun vedin tuota piuhaa, niin sinne tänne lätkiin sitä ja olin silleen, no ei kai se nyt yhdestä kuitenkaan jää kiinni, että yksi sinne tänne. Perkele jäi yhdestä vireestä kiinni siellä, kun vedin sitä. Oh, the irony. Tää on aika hässäkkä, kun ottaa. Mistähän virekutterit kätteen? Sulla taitaa olla jotta inventaariossa. Ei, mulla mitään. Onhan vähän dynamiittia. Ah, mulla olikin. Mulla on nyt täyspakka dynamiitti. Hyvä. Eräskin... Täällä vähän roinaa johonkin. Mitä, minkä mä oikein... Onks toi piggybankki, mihin mä laitoin roinaa? Joo, no. Niin varmaankin. Se on mä tyhjä. Sekin on täynnä. Tyhjä. Osta uus. Se on näköjään henkilökohtainen. Niin, mehän todettiin se viimeksi. Mikä takia mulla on tää stikipommi? Well, mushroomeita, nytrilliä. Ei, haluutsä suspicious looking aita ja linssejä ja rotten chukkeja jonnekin? En välttämättä. No hyvä, mä otan ne tänne. Pistä sinne. Mä ostin omaan pikkipänkin kanssa, mä voin pistää tänne kaikkeen shitti. Ei vaan tähän arkkuun sen vieressä, vai mun pikkipänkkiin mahu. Sieltä vähän löytyy.